No silloin alun perin se syntyi siihen tarpeeseen, että kun oli tuohon kuluneen ohjelmakauden alussa aika paljon alueellisia projekteja ja valtakunnallisia projekteja tässä kehittämisohjelmassa ja havahduttiin siihen, että se vaatii koordinoimista. Ja valtakunnallisesti tämmöinen yksi iso koordinaatioprojekti tarvittiin ja siinä alkuvaiheessa sitten tapahtui semmoinen eroaminen, että hallinnollisista syystä johtuen tästä isosta koordinaatioprojektista erotettiin omaksi kokonaisuudekseen tämä nyttemmin laituriprojektin nimen sitten saanut projektikokonaisuus, ja siihen sitten tuli lähtökohdaksi se, että se projekti tukee ELY-keskusten tietoneuvontaohjauspalveluiden kehittämistä. No voisi sanoa sillä tavalla, että siinä alkuvaiheessa niin kuin nämä opinnoivi-aluehankkeet, joita oli siis useita kymmeniä, niin ne oli aika keskeinen niin kuin osa meidän työtä, eli meidän tukitoimintaa sitten niille opinnoivi-hankkeille. Ja siinähän meillä oli ihan, jos nyt kertaa niitä toimintoja, niin teematyöryhmät, jotka oli monikulttuurisuus ja erilaiset oppijat ja työelämäyhteistyö. Eli 2012 se painopiste alkoi siirtyä selkeästi ELY-keskusten tukemiseen ja nimenomaan tässä kohdassa. Tehtävässä. Ja se työ puolestaan alkoi sitten sillä, että me kierrettiin kaikki ELY-keskukset ja tehtiin sellainen peruskartoitus siitä, että millä tavalla ELY-keskuksessa niin kuin nähdään se haaste lähteä koordinoimaan ja katsomaan, niin kuin, voisiko sanoa, laadullisesti hyvin uudenlaista toimintaa. Eli että on olemassa alueellinen tämmöinen koordinaatiotehtävä, joka periaatteessa kaikki aikuisohjaukseen liittyvää ohjaustoimintaa pyrkii niin kuin katsomaan ja muodostaa kokonaiskuvaa siitä. Ja sitten kun ELO-ryhmät puolestaan perustettiin tätä samaa tehtävää varten, niin sen jälkeenhän voisi sanoa lyhykäisesti sen niin, että laituriprojekti sitten lähti tukemaan niitä ELO-ryhmien toimintaa. Ehkä semmoinen näkyvin ja konkreettisin, mikä nyt sitten ja tuoreinkin asia on tämä ELO-opas, joka on fyysinen kirjainen plus sitten se on verkossa päivitettävä opus, jossa otetaan kantaa siihen, että minkälainen voisi olla semmoinen yhteinen käsitys elinikäisestä ohjauksesta ihan lähtien käsitteistä plus sitten siitä, että millä tavalla elinikäisen ohjauksen asioita viedään tässä maassa eteenpäin. Ehkä näkisi onnistumisena juuri sen, että tämä mitä nyt tässä on kerrottu niin kuin tämmöisenä toimintana, että kun tässä oli kysymys ja on ollut kysymys niin kuin kehittämisprojektista, niin se tapa, jolla tässä on tehty sitä kehittämistyötä, niin se on löytänyt jalansijansa noissa ELY-keskuksissa ja tämän projektin kautta on voitu saada, niin kuin, voitu sitä tukea antaa siihen tietoneuvontaohjauspalveluiden koordinoimistyöhön. Silloin kun tämä toiminta käynnistyi nimenomaan ELY-keskusten kanssa, niin ei ollut ollenkaan itsestään selvää se, että ketkä ovat niitä toimijoita, jotka sitten siellä vievät tätä asiaa eteenpäin. Niin yksi onnistuminen minusta on sekin, että ollaan niin kuin saatu tämä kenttä niin kuin kokoon. Ja konkreettisimmillaan se on tarkoittanut sitä, että kahdesti vuodessa Salmiaan on kokoontunut nämä TNO-asiantuntijat sekä ELY-keskuksista että TE-toimistoista, jolloin meidän tehtävä on ollut sellainen niin kuin sen yhteen saattaminen, sen väen, plus sitten se keskusteluttaminen, että mitä elinikäinen ohjaus on. Ja toivoisi ehkä niin, että seuraavalla ohjelmakaudella, kun ESR-hankkeita taas on lähdössä liikkeelle ja lähtenyt liikkeelle, niin sellaiset hankkeet, mikä niin kuin yleensä ESR:ssä on tarkoitus kehittää jotakin toimintaa, niin tietysti semmoinen, mikä toi tämän kaltaiselle projektille oman haasteensa, niin oli tämän rahoituksen osalta tietynlainen jähmeys, että sen rahoituksen rahoitusapparaatin ikään kuin, käyttö oikeasti kehittämistyöhön, niin siinä on myös omat haasteensa, että toivoisi, että seuraavalla ohjelmakaudella olisi hieman joustavampaa se rahoituksen käyttö niillä projekteilla, jotka tekee kehittämistyötä. Se on aika monenlaisia asioita. Tuossa jo tuli aiemmin esille se opas, mikä ollaan ihan konkreettisesti tehty, niin sehän jää nyt käyttöön niin verkkoversiona kuin tämmöisenä kirjasinakin, ja se on selvästi semmoinen, mikä tulee näille ELO-ryhmille ihan heidän käyttöönsä. Sitten toisaalta siihen, mihin viitattiin tuossa aiemmin jo, niin tämä tämmöinen tavallaan niin kuin valmennusohjelmatyyppinen niin kuin avaus, että minkälaisten teemojen äärellä voisi olla näiden ELO-ryhmien valmentaminen, siitä jatkoa seuranneen jollain tavalla, ja sitten ihan se, mitä tullaan tekemään erilaisina henkilöstökoulutuksina, niin kuin työ- ja elinkeinohallinnon sisällä, niin sinne on tulossa erilaista toimintaa näille kyseisille
tietoneuvontaohjauspalveluita koordinoiville tahoille.